Just passing. Oh, heti kala! Vitsi pääsi irti. Perhana. Pääsi irti, perhana. Heti! No niin, nyt tuli yksi. Tää on pieni puuronijäri. Joo. Täällähän onkin hyvä heitto. Tämä en tiedä, onks täällä kalaa. Joku saa... Nyt on! Jes! Tätä purkkaria on paljon. Mulla on jo 3 puronieri. Noni. Näitähän tulee ihan älyttömästi. Tää? Mä arvasin, ettei tätä tehokkaampaa voi ollakaan. Nää ottaa ihan hulluna tohon. Nää ei varmaan nähnyt ikinä perhoa. Tämähän on ihan hauska paikka. Tännehän voisi tulla jatkoskin. Jaa, mulla on taas kala. Mä en edes tiennyt. Nyt on paremman kokon. Jes! Tää on jo hyvän kokon. Ei ku nieriä, iso puronieri. Tää on jo hyvä ruokakala.